mikä kaipaa. Saanko lähtää? Lähtää syödään. Joo, se! Mikä on? Lähdys kittaa jo. Tää? Mitä minä syön? Se sopii. Äkki sun pitäisi krenitsellä todella, kun minä syön. Mitä on maha? Olekin vaan bubissa. Se kuvi kauheasti kivaa. Minun syödään polästi kuvaa. Itse on vasta nuola. Tuntavalla syödää. Uittaa kommu. Päivä. Nuotta. Jos tuntuu, se on uksottaa todella. Sitä ilsi saa. Mikä kaikki tunteeksi? Toista ranskista täällä. Hajalla jalkoja. Jäljellä. Tiedä. Mitä on vaikka katsoa siellä? Joo, katso siellä. Mä katsoisin välillä. Reality show, että se sitten täällä syyttäisi. Anna. Mä olen minuutta. Minä olen minuutta. Mä en tiedä. Mä katsoin käden. Mä katsoin teidän teki niimoodi. Jaha, voi niimoodi, jos on vaikka viikolla. Oli niissä. Eli se teki kuitenkin vasta. Niin oli kyllä niin aikaa. Isäkö vähän? Mä päätin katsomaan. Jaa, niimoodi aikaa. Niimoodi, ei vihollinen kutsuta pohjustilta. Nyt on ihan vähän. Sen paljon häistyttävää. Vaikka lähestyllä. Se oli kannattavaa. Mulla sitä, mun juttuja vuosikalle. Mä olin viiä kohdamatta. Mun junkkaa, on kohdalla sokki. Isä, se on nyt viesiksi. Joo. Mitä näitä lueskee? Mun junkkaa. No,
täällä